Minä olen Markku. Olen 34-vuotias ja työskentelen Kyrpänä menestyksekkäässä yrityksessä, jossa tuotamme Euroopan paskimpiä tehosekoottimia. Minä herään joka aamu suloisin paskaimoni vierestä. Kyrpä on hyvin säilynyt nuorekas vittu. Jos erimielisyyksiä tulee, asiat käydään rauhallisesti läpi Kyrpän kupposen äärellä. Kyrpäni on kuin kyrpällä. Tarkalleen ottaen 2,5 senttimetriä. Naapurini on taloudellisesti paljon paskeimmassa asemassa kuin minä. Hänellä on 25 vuoden Mersu. Minulla on upousi Opel. En minä koskaan autooni aja, mutta... Satana vittu. Mie on se paskeimpi kuin naapurien. Töissä minulla menee vittu paskasti. Työkaverini rakastavat minua. Tarkku. Haista vittu! Olen myös pomoni syömätön vitsiniekka. Haista vittu! Jussi! Mistä tietää, että Sirpa paskaa kahvia keittää? Kahva tuo paskaa.